1, 2, 3, 4, 5. Päivän treenit ohi ja seuraavaksi tämän pariin. Siinäpä olisi toi alkuperäinen iskupiikki ja tuossa on toi uusi. Se on ihan pikkasen pitempi, se on noin 0,1 milliä, eli tasan 49 milliä pituutta. Tällä uudella venttili-iskupiikillä niin saattaa vähän lisää tehoa tuoda, mutta se selviää sitten kun mennään testaamaan, että tuleeko lisää tehoa vai ei. Tai toimiiko ylipäätään koko vehje. Ja sitten aloitellaan. Uusi osa. Tässä on se entinen osa. Aivan alkuun vedetään käteen hanskat. Ja mistäs me aloitettais? Vaikkapa tästä puteelista. Kai sinne muuta kuin vähän laitellaan silikooni, tämmöstä rasvaa tuonne O-renkaiden väliin. Siihen tarvitaan vanupuikkoja. Voin levitellä sitä. Tää on niin pitkän se pöydällä ollut. Se on varmasti kuivahtanut nuo entiset silikoniöljyt tuolta pois. Tää on hyvin varovasti tuohon alkuun. Silleen sen ja levitellään se. Sitten on 2 orenkasta tuolla. Se ei haittaa, se vähän leviää tuonne muuallakin kuin orenkassa. Se on tosiaan puhdasta tuommoista silikoniöljyä. Se ei vaaranna suoraan sitä metallia. Ja tätä ei kannata liikaa laittaa, että ei pitää liioitella, laittaa silleen pienissä määrin, että saa vähän sitä voitelua. Ihan tuo jo riitä. Tähän ja minnekäs sitten muualle. Tänne sisäpuolelle. Tuonne ehkä vähän sen voisi laittaa. Ihan hyvin varovasti. Ei tule sitä kitkaa sitten niin paljon, kun on hyvin voideltu sisältä. Ja siksi nimenomaan silikoniöljyä tai voidetta pitää käyttää, ettei tapahdu sitä tiiselöitymistä. Eli ei saa käyttää mitään DD40, CNCtä, vaan ilman aset ja orenkat suosii juuri nimenomaan silikonipohjaisia voiteluaineita. Ainakin noin kaikki kumiosat, orenkat. Nyt se on siellä. Siinäpä olisi se uusi iskupiikki. Tämä tulee kiinni tänne jousseen. Noin. Seuraavaksi pyöritellään kiinni tämä venttiilipesä. Pitää vaan osumaan toi piikiltä reiästä. Nyt se taisi mennä sille. Ja siellä se pompsahti oikein esille. Siellä näkyy se iskupiikki.
Toivottavasti ei tuosta jousesta muuten irronnut. No se selviää tässä kohta. Kokeillaan vähän. On se joussissa kiinni. Sen tietää, että joussa on kiinni, kun tästä painaa ja se palautuu takaisin. Nyt tässä toi O-rengas saada sattumaan tonne sisälle. Vähän heikko valaistus, onneksi toi ikkuna on auki. Tämä on tosiaan tosi paineenalainen osa. Täällä on se 250 baaria painetta, niin se on parempi mennä hyvin sinne. Joo, toimii. Ja tässähän tämä virityksen nyt tekee se, että tämä iskupiikki tulee vähän ulospäin enemmän nyt kuin alun perin oli. Se on noin 0,1-0,2 milliä enemmän nyt ulkona. Ja tähän iskee niin kuin liipaisimesta, kun vetäisee ja liikkuu se pultti, niin se hammeri iskee tähän ja tämä painautuu. Ja sitten kun tämä painautuu pohjaan, se vapauttaa ilmaa säiliöstä. Ja täältä sitten tulee se ilma ja se antaa sitten ilmaa sille lähtevälle luodille harakka takapihalle. Joo. Sitten tämä pitää kiristää hyvin. Eli 14 millin kiintoavain, lenkkiavain. Nyt se on kireellä. Huhhuh. Ja. Laitetaan tämä nyt kuitenkin ekana tähän kiinni. Ennen kuin aletaan täyttämään tätä säiliöä. Niin silloin näkee, että se ilma nyt pysyy varmasti siellä. Kun minä kuitenkin laitoin tänne ja ne voiteluaineet, tuon silikoni. Eli nyt laitetaan tämä takas kiinni, mutta sitä enemmän pitää löystää täältä toi pieni kuusiokolo. Tuo löysäksi. Vitsi kun tää nyt vähän kolahtelee, mutta ei voi mitään. Niin ne pienet kolahdukset haittaa tässä. Tämä kuuluu, tämä säiliö, nyt tänne sisään. Eli tässä on tämä piippuosa ja tuossa on toisella puolella pultti ja tässä on se blowback toiminnon rataskoneisto. Tämä on aika nafti menemään tuonne sisälle. Ensimmäinen O-rengas sisällä, toinen O-rengas sisällä. Nyt se on kokonaan sisällä. Kristään toi ilmanpäästöventtiili nyt.
ihan ensimmäisenä kiinni, ennen kuin mennään täyttämään tätä ilmasäiliötä. Koska jos se jää auki toi ruuvi tuosta, niin sehän heti laskee ne ilmat pois. Siihen sopiva. Kokeillaan tuota. Eli tämä on se ruuvi, joka vapauttaa ilmat säiliöstä. Pahoittelut, jos käsi on vähän tässä edessä, mutta sille ei voi mitään. Tämä silleen napakasti kiinni. Eiköhän se riittävän hyvin nyt ole toi. Eli tuossa on se. Saadaan valoa tuo. Tasapäinen meisseli pitää olla, että ton saa kiristettyä. Tämä meisseli jouttaakin sitten pois edestä. Sitten nämä 2 kappaletta 6-jakoluruuveja. Tuohon yksi, tuohon toinen. Laitan ne ekana tuohon hollilleen. Noin, ja vähän kiristetään alkuun. Onko kamera tarkentanut? On. Tämäpä se oli jo väärä. Nyt on oikea 6-jakolo. Eikä vaan tälle ihan löysästi kiinni, että se menee siihen kohdalleen. Tää Hudson Blitz on tosiaan tämmönen ilmakiväri, että tässä pitää vähän osata tämmösiä perus yksinkertaisia teknisiä taitoja. Että mulla on tässä takuu nyt mennyt umpeen, koska minä olen tätä viritellyt ja aukassut monta kertaa, että tämä ei takuun piikkiin enää mene, niin se on sitten itse korjattava. Ja omalla tavalla ihan tykkään tämmöisestä näpertelystä. Tämä on jotenkin semmoista mieltä rauhoittavaa hommaa ja tykkään näperillä kaikkea. Tämmöistä niinku mekaanista. Sitten vähän pienempi 6-jakolo ja toi pieni. Eli tässä on 1, 2, 3 saunaa. Eli tässä on tää 3. Sitä kiristellään. Tämä on semmonen, tämä 3, että se vaan jotenkin niinku laittaa suurin piirtein sitä kohilleen tai pitää jotenkin vähän ehkä aloillaan. Sitä venttiilipesää tuolla, niin ei tarvitse kireille todellakaan laittaa. Tälleen ihan hellästi tuo kiinni. Se oli alun perinkin aika hellästi, melkein niin kuin sai ihan pienellä voimalla se irti. Nyt kiristellään nämä vielä hyvin. Nyt en tässä vaiheessa enää enempää tätä vielä kasaan laita, koska seuraavaksi testataan, että pysyykö se paine täällä säiliössä. Eli tuolta täytetään mä tuon korkeapaine-kompressorin tähän paikalle, laitan tuohon se kiinni ja täytetään vaikka se 200 baaria tuonne ja katsotaan pysyykö paineet sisällä. Eli palataan ihan kohta. Nyt olisi sitten niitä kuuluisia kohtalon hetkiä.
Eli korkeapaine kompressori on nyt kytketty kiinni tuohon. Se ei ole vielä päällä. Tankissa on painetta 0 baaria. Eipä sitten muuta kuin aloitellaan. Eli tämä laitetaan kiinni tuonne täyttöreikään. Noin. Mutkalla tuo johto, mutta jospa se ei haittaisi. Tuuletin päälle täältä. Alkaa tuo korkeapainekompressori nyt viimeisiä vetelemään, kun se pari kertaa minä sammutin, jäähytin, tää kuumuu hirveesti. Totta kai iso työmaahan tuommoinen säiliö on täyttää, mutta se ei sitten mennä enää uudestaan käyntiin lähtee. Tämä on nyt uusissa tämä laite myös. Mutta joo, katsotaan onko täällä sitten vuotoja. Minä laitoin sen nyt ilmaa. Semmoset reilu 100 baaria. Tsekataan, onko sitten vuotoja. Irrotellaan nuo pois. Se on paperia. Katsotaan vuotaako se mistään. Ei ainakaan tuosta. Toinen puoli. Sitten vielä tuosta keskeltä. Ei sillä nyt ainakaan vaikuttaisi olevan suurempia vuotoja. Ja noin 100, vähän päälle 100 baaria. Ja eikä se olisi vuotanut, jos se olisi vuotaakseen pahemmin. Niin jätetään tuohon 100 baariin ja jatketaan sitten tämän kasaamista. Mutta niin on pumppu. Eli tuo kompressori nyt uusissa. En tiedä mikä siinä on, kun se laittaa päälle tuolta. Näin. Nyt se lähtee hyvin käyntiin, kun siellä ei sitä painetta eikä vastustaa, mutta heti kun on vastusta se 100 baaria, niin se alkaa käynnistymään aika huonosti. Mutta palataan tähän kasaamiseen pariin sitten seuraavaksi.
Eli nyt sisään tämä pulttiosa ja eli nämä kaikki, mitkä liittyy tänne takaosaan, niin nämä sisään tässä järjestyksessä. Laitaisiin tuonne vähän voiteluainetta ennen kuin laittaa sisään se, että varmasti luistaa. Hoppesia. Yksi tippa. Tämä on järjestys. Mä nyt eka laitan tuon alaosaan tuonne kiinni. Sitten laitan nämä kaksi. Noin, ne meni siihen urille ihan nätisti. Tämä on aina kaikkein vaikein laittaa tämä aliosa kiinni. Se vaatii sitä, että vedetään liipaisimesta. Vähän tunnustellaan. Nyt ei ikävä kyllä kameraan saa tätä. Melkein meni. Noin, nyt se menisi. Hyvä. Ja tässä vaiheessa kannattaa katsoa, että se on varmasti oikein päin, eli liikuttaa tätä osaa näin, että tuo osa menee tonne eteen. Käännetään toisinpäin. 180 astetta ympäri. Ja nyt tämä lukon kampi laitetaan tuohon paikoille. Eli tämä osa. Se kannattaa jo tässä vaiheessa, tai siis pitää oikeastaan laittaa, niin se helpottaa tosi paljon. Tämä lukko-osa asennosta. Joo, nyt se lähti urilleen sinne pyöriin. Sitten viedään tämä pultin kampi aivan eteen. Kaikki okei, yes. Työnnetään vielä. Täällä on se kolmas, se aliosa, niin se vielä tuonne eteen. Se pitäisi aika kevyesti mennä tuonne. Vähän tunnustellaan. Nyt se on jo menossa. Tässä kun vähän huoneessa on painetta, niin tämä saattaa paukahtaa. Se kovalla voimalla menee sinne sisälle. Otetaan vähän ergonomisemman asennon tästä. Noin. Tässä vähän tunnustellaan sitten liipasinta, että milloin se on menossa. Mä piti olla ees. Nyt ihan just menee. Nyt se meni sinne. Nyt se on ihan pohjassa. Eli se ei ole niinku enää vireessä. Eikä onneksi tuohon venttiili-iskupiikkiin kovin kovasti osunut, että se ei päässyt laukeamaan. Nyt on vähän sitten tälleen kallellaan tällä. No eipä se ole, se aika suorassa, kun toisella puolella on tosiaan toi kampi nyt kiinni ja viedään kampi aivan eteen. Eli tämä kampi ihan etuasentoon. Laitetaan eka vaikka kiinni tämä rataas tänne. Rataassa on pikku tämmönen holkki. Tai itse asiassa ennen kuin laitetaan kiinni vähän hoppesia. Yksi tippa riittää. Sinne nyt meni 2 tippaa. Sinne riittäisi 1 tippa. Se levitellään tuohon alapuolelle.
Se on muuten aika vaikea voidella tämä kohta, jos se ratas on siinä irti, eiku siis kiinni. Nyt kun se on irti, niin se on helpompi. Rattalla ei ilmeisesti ole mitään väliä, että miten päin sen laittaa. En saa nyt tarkennettua, mutta toivottavasti näette sen rattan. Mä katson itse. Joo, sillä ei ole käytännön merkitystä kummin päin sen laittaa, mutta se ilmeisesti näin päin ollut, kun se on tuosta vähän kulunut. Siinäpä olisi se ratas kiinni nyt. Siitä se pyörii. Sen tälle hammaskisko. Hammasratas. Se tulee tonne kaikkeen ylimpään kiinni. Tähän luodintyöntäjään kiinni tämä. Tässä luodintyöntäjässä on se pultti sitten toisella. Eiku tässä on alempana, anteeksi. Menin sekaisin siinä. Elikkä tämä laitetaan tuohon hollilleen. Ja niin kun alkaa kovasti kiristelemään, niin se nyt kannattaa katsoa, että tässä on tämä ratas, tämä yläkisko, tämä rattaan kanssa kohilleen. Sen ei vahingossakaan väänny sitten. Mä silleen napakasti kireille. No eiköhän torita. Vähän huono pää, väärä pää tossa. Kyllä vielä toisella päällä vähän kiristellä sitä. Todella huono pää. Tässä valikoimassa ei ole hyviä päitä. No eikö tuo riitä. Se nyt kohan on napakasti vaan. Ja se olisi kannattanut melkein laittaa tuonne kierrelukitetta tuonne väliin. Mutta se nyt ei ole tämä ajan murhe. Kyllä se pysyy, kun se laittaa tuollekin. Katsotaan, kaikki liikkuu tässä hyvin. Ja tämähän on tuo öljytty tämä jo hoppesiöljyllä. Sitten laitan tämä ratashammas sinne. Eli nyt se etuasennossa, niin tämä tulee sitten näin. En ole 100 varma, että tämä on ihan oikein, mutta se näkee kohta kun kokeillaan. Joo, se tulikin sitten, tämä vedetään aivan taakse tuosta. Ja sen pultin on oltava toista puolta ihan edessä, että se sattuu kohilleen. Joo, nyt se toimii. Nyt minä vähän tiputtelen tuonne liukastusvoiteita taas lisää tuonne sisälle, eli öljyä, hoppesia. Tuonne noin, sillä se levittäytyy sitten itsestään. Vähän tuonne. No en taida kyllä tuohon etupuolelle ei kannata laittaa, kun se menee sitten tuonne tuosta välistä tuonne reikkään. Tähän alueelle öljyä. Ja vähän levittelen nyt hoppesia, mikä on siellä sisällä. Ja vähän takaa kautta laitetaan myös. Tehdäänpäs nää. Eipäs tehdäkään näin mun. Mä lisään sitten vasta kun tuo kansi on kiinni, että mä nyt ei tästä lähde irti. Se öljyminen. Nyt on tärkeää, että tämä
tämä alue on nyt hyvin öljytty. Mulla on tosiaan tämmöistä. Hoppes High Viscosity Very Penetration. Tämä ei ole niinku suoranaista aseöljyä, vaikka se lukee, että sopii myös Firearms. Eli tuli aseelle, mutta tämä on aika tuollainen vintage hoppesöljy. Tämä sopii hyvin näihin metalli- ja muoviosiin. Ei ainakaan mulla ole syövyttänyt ja netistä mitä luvin ei syövyttänyt. Mutta joo, seuraavaksi sitten laitetaan kansi. Siihen kansipaikoille. Katsotaan vielä, että se on kaikki varmasti kiinni. On. Tämä on 6-jakolo. Alun perin oli ristipäitä, mutta minä ostin tähän 6-jakolo. Pienet ruuvit. Tämä oli, oliko nämä M3? Ne on kuitenkin erittäin pieniä. Nämä nyt kiinni. Ja 5. Sitten vielä kiristellään noin pienet ruuvit. Näitäkään ei nyt liian tiukka, napakasti. Kevyen napakasti. 2. Vähän pimmeliä. Ei mennä nää 3. 4. 5. Mä käyn ihan paskassa. Kirosana pitää liitoa pois. Ja nyt olisi kansipaikoilla. Nyt ollaan jo aika pitkälle päästy. Tässä on hammerin jousi, mikä laitetaan seuraavaksi. Tässä on tämmönen pieni sovitepalaprikka, mikä tulee. Eli tännehän meidän pitää se saada laitettua sisään. Tähän kannattaa käyttää jo suoraan sitä sopivaa 6-jakoloavainta, mikä sopii tänne jännityksen kiristysreikkään. Laitan tämä. Eli minä laitan tälleen, että pistän 6-jakoloavaimen sisään tuon. Ja vien sen nyt tuonne sisälle. Vähän käytetään hatsania näin, että se menee sinne. Tarkistetaan, että menee. Se on sisällä. Sitten hammerin jousi. Laitetaan 6-jakoloavaimeen sekin kiinni. Tänne alimpaan reikään se tulee myös. Noin. Katsotaan voisiko näyttää kameralle sitä. Siinä se hammerin jousi törröttää tuossa. Sitten ei muuta kuin perää kiinni. Eli tämä pyöritellään tänne. Laitetaan tuo piikki, mikä näkyy tuossa jousen kohdalle. Sitten pyöritellään sisään se. Mikä nyt jousen kohdalla? Niin ei se.
Mä pyritellään tuonne. Tässä pitäisi muistaa, että tuonnekin tuo pieni kuusijakola, että se on löystetty varmasti. Eli tuossa. Se on löysellä. Se on niinku se stoppaa, joka stoppaa tulee tämän pyörimiseen. Tuolla on 2 pientä reikää, niin tullaan katsomaan, että milloin se on kohdilla. Tasainen pinta kohta näkyy tuolla. Ei vielä nää. Nyt se taas vähän liikkuu. Mikä se on ohite? Joo, tuolla näkyy toi tasainen pinta. Teitä ei kameraan näe, mutta tuolla on tasainen pinta ja se olisi oikeasti jättää edellisellä kierroksella sinne pohjaan. Ja nyt se on siinä aivan samassa tasossa. Ja nyt kiristetään, kun tämä on suorassa, niin on 2 reikää on tuossa haakatasossa. Tämä alaosa tulee kiinni. Tämä lukittaa, että se ei pääse pyörimään tuo pultti irti. Noin, se olisi siellä kiinni. Käännetään toisinpäin. Tuolla näkyy tommonen pieni reikä. Tuosta niin. Laitetaan sinne kuusijakoloa avain vielä. Katsotaan, että siellä on kireellä sitten se näin pieni kuusijakoloa avain. Siellä vielä on kireellä sitten tuo. Joo, siellä on semmonen oma stoppari sille esijännityksen kiristämiselle. Vieläkö on paineet säilynyt aseessa tämän projektin ajan? Vielä on se vähän reilu 100 baaria. Eli kyllä ne paineet sillä on pysynyt. Ja tänne Hatsanin kärkeen, tänne piippuun, tulee vielä se jousimekanismi kiinni. Eli tässä on jousi. Tässä on korkki. Ekana tämä jousi laitetaan tähän korkkiin kiinni. Noin. Sitten se tuonne sisälle. Ja pyöritellään kiinni. Ja nyt se toimii. Ja oli tämän yhdysosan kiinnittäminen. Se tukee tätä säiliö- ja piippua vähän. Laitetaanpa se vielä tuohon paikoille. Niin on ihan kokonaisuudessaan sitten neuvottu tämä Hatsan Blitzi asentaminen. Eli tämä on tässä näin päin. Piipusta vain sisään tuolla päästäminen, vaan mietittä se muuten ei mene, kun on tuo korkki nyt sitä kiinni. Tässä mä vähäksi aikaa pois. Nyt. Sinnepä se lähti hyvin liikkuu. Nyt joku vähän ottaa. Nyt se lähti. Se meni kerralla sinne paikoille. Sai jopa vielä videolle se. Hyvä. Entä mutteri tuonne. Ja pistellään luuvi. Nyt olisi sekin osa kiinni. Ja lopuksi vielä takaisin tämä mikä se nyt kantaa? Pystyssä pieni. Eli tämä piipun jousimekanismi. Se tuonne sisälle. Sitä laittaa jousi kiinni tässä korkissa, ennen kuin se laittaa kiinni. Ja sitten kiinni. No ja kiristetään se vain. Siinä on kierteet. Sen saa helposti kiinni. Sepä nyt olisi siinä kiinni. Vielä vähän ladata ja kokeilla, että toimiiko.
No niin, ja nyt pääsee sinne koelaukauksille. Eli kuivalaukauksia ilman mitään lipastia, ilman luotia, että toimiko nyt nuo mekanismit. Sen verran kokeillaan. No niin, ladataan semi-auto. Varmistin pois ja testi. Yes. Toimii. Yes. Sarja. Voi vitsi, miten hyvä. Nyt on hyvä fiilis. Nyt on oikeesti tosi hyvä fiilis. Nyt siellä on painetta tankissa noin 100. Olisiko 140-130 baaria, niin hyvin pelittää. Yes.